Uusi päivä ja uudet kujeet. Mä tuossa koko yön mietin, että mitäs mä tätä projektia jatkan, kun eilen saan aika hyvää edistystä aikaan. No kyllä se varmaan se sytytyksen säätö ja toi käyntipuoli kuntoon voisi olla se ensimmäinen juttu, koska on mukavaa lähteä liikkeelle jostain selkeistä osakokonaisuuksista, eli tässä tapauksessa moottorista, minkä kattois. Ja sitten sen jälkeen, kun moottori toimii ja aski toimii ja se kytkin on säädetty, niin sitten sen jälkeen voi perehtyä tuohon jarrujärjestelmään, minkä kanssa pulmia oli. Joka tapauksessahan tämä auto kuitenkin oli saanut hylyn katsastuksessa noista päästöistä, eli joka tapauksessa tämän moottoripuolen katsominen kuntoon ensin on siitäkin näkökulmasta perusteltua. Mutta aloitetaan sillä, että irrotetaan virranjakaja huomioiden sen, että nyt sytytyshetki oli ehkä, mitä mä nyt sanoisin, vaikea silmämääräisesti katsoa, mutta ehkä sellainen joku 30-40 astetta ennen yläkuolokohtaa jakajan tässä asennossa, joka on mahdollisimman myöhäinen asento. Eli jakajan asennon muutoksesta lähtee liikkeelle. Ja samalla sitten kun sen tekee, niin pääsee sitten myös vaihtaa jakajan ja lohkon välisen tiivisteen, joka tässä tuntuu myös hieman falskaavan. Että 2 kärpästä yhdellä iskulla. Mutta katsotaan nyt ekana toi pyöriän asento, koska tämä on helppo tapa tyriä hommat, että jää pyöriän asento merkkaamatta ja sitten on hirveä homma etsiä sitä oikeata asentoa sille. Eli pyöriä on nyt ylhäältä päin katsottuna. Osoittaa nyt suurin piirtein ylävesiletkua tossa. Niin, pyritään siis siihen, että pyöriän asento ei mitenkään valtavasti muuttuisi, mutta toi virranjakajan säätö, eli tää alipaine mokkulan asento, niin olisi sellainen 50 astetta suurin piirtein tonne päin tuossa samassa pyöriän asennossa, jotta saadaan se sytkän säätö taas mahdolliseksi. Mutta aloitetaan ruuvaaminen. Jakaja on irti. Toi taaempi pultti on kyllä ihanassa paikassa näissä, mutta ei kai siinä sitten. Se tommosella nysällä avaimella irtoaa kuitenkin ihan ok. Jakaja on tässä. Vartta tuli jo vähän putsattua. Hyvää mutaa kyllä. Se miksi tää on tässä pöydällä on se, että tämä laakeri täällä pitäisi öljytä aina joskus. Virranjakajan voitelua, niin sen mä saan tehtyä tässä samalla. Ja sitten mun pitää askarrella tähän uusi tiiviste, koska tää vanha tiiviste puuttuu osittain, on osittain revennyt. Niin saadaan siihen sitten uusi tiivistävä tiiviste. Tiivisteiden tekeminen itse on kyllä ihan hauskaa puuhaa. Leikkasin tästä sopivan palasen tiivistemateriaalia. Tuolla on reikä. Sitten vaan otetaan sopiva kohta ja kun sitä painaa tonne paikalleen, niin sitten siihen jää tommoset likajäljet ja näitä likajälkiä hyödyntämällä saadaan sitten leikattua tätä tiivistettä ihan mattoveitsellä. Katsotaan miten käy. Sehän istuu ihan kohtuullisen hyvin. Sitten vaan leikataan reunat pois seuraavaksi ja tehdään noin reijät pulteille. Nyt on hienosti leikattu. Siellä on reijätkin valmiina, niin eiköhän pultit tosta läpi mahdu, niin uskon, että toi on tiiviimpi kuin se aiempi repalaisella tiivisteellä oleva iteraatio. Mä vielä tipautan muutaman tipan öljyä tonne laakeriin ja laitetaan sitten jakajaa paikalle. Jakaja on paikallaan. Toi kulma on hieman eri. Eli aiemmassa asennossa ääripäässä, niin se olisi varmaan niin kuin aika lähellä
asentoa, mutta nyt mä saan tätä käännettyä vielä enemmän myöhäiselle, niin nyt mä saatan saada sen tonne oikeaan asentoon. Kamerassahan noin sytkän ajoitusmerkit ei näy, mutta paljaalla silmällä noin näkyy ihan ok. Eli oikeanpuolimmaisen merkki on yläkuolokohta ja keskimmäinen merkki on 5 astetta ennen yläkuolokohtaa, mikä on tämän AB-moottorin oikea sytytyksen perusennakko. Niin mä laitan ton virranajakan kannen kiinni ja pistän auton käyntiin ja käyttelen vähän lämpimäksi ja sitten pyrin saamaan sen tuohon 5 asteen merkin kohdalle tän auton. Soke päälle, pitkin pohjaa ja sitten pitäisi ihan hörähtää. Kiekkamittari ei toimi, eli mä unohdin sen sytytysyksikön johdon irti. Joo, tää on jotenkin aina tyypillinen moka jättää tää vihreä johto kiinnittämättä. Mutta sitä sattuu. Tosta siis toi virrajaka ja impulssianturi antaa tiedon tonne sytkäboksille, että milloin pitäisi sytyttää. Uusi yritys. Aha, mielenkiintoisesti käy. Ihan persillä. Tää varmaan antaa vähän lisää ennakkoa. Nyt ollaan kyllä niin kaukana oikeastaan, että ei ihan käyntiominaisuudet riitä. Moottori pyörii myötäpäivään, eli jakaja sisällä oleva pyöriäkin pyörii myötäpäivää. Eli lisää ennakkoa saa kääntämällä jakajaa näin, niin kannen siirtymä antaa ikään kuin lisää ennakkoa. Nyt siellä on varmaan vähän liikaakin ennakkoa, mutta sillä sen pitäisi ainakin käynnistyä. Pitää tässä kohdille. Pikkusen paremmat käyntiominaisuudet. Joo, siellä on vähän liikaa ennakkoa, mutta pitää toi alipainepuoli ottaa pois käytöstä ja muutenkin säätää se tyhjäkäynnillä, niin mun pitää antaa se vähän tossa lämmetä vielä. No, nyt se on ajettu lämpimäksi, tyhjäkäynti säädetty sytkän säädön jälkeen. Sytkä on säädöissä. Vähän se silleen röpelsi ja kävi huonosti, mutta sitten mä tein sille ton italialaisen huollon, niin sitten se alkoi hiljalleen käymään paremmin, että varmaan siellä on jotain kakkaa kaasuttimessa. Että joku polttoainejärjestelmän puhdistustököttikin voisi olla ihan kova sana samassa yhteydessä, kun vaihtaa polttoainesuodattimen vaikka, niin sai sitten suuttimista liotettua karstaa. Tuskin siinä mitään sen kummemmin on vikana, että aika nätisti se käy ja kuitenkin ottaa jenkaakin ihan hyvin. Mutta eiköhän tää moottoritilan osalta ollut tässä. Voisin seuraavaksi katsoa noita vaijereita, eli käsijarruvaijeria sekä kytkinvaijeria. Ja jos katsotaan tuota kytkintä, niin kytkinpoljin, muista taaskaan sitä virallista ohjetta, mutta näissä on yleensä silleen pikkusen alempana kuin tuo jarrupoljiin.
Eli mä pyrin saamaan sen siihen kohtaan. Kytkin tässä ottaa aika ylhäältä. Ja sitten vaan polkima-asentoon säätämällä niin saanee sen niin kuin ikään kuin normaaliksi. Käsijarrun osalta ohja menee silleen, että 3-4 kliksiä, niin sitten jarrun pitäisi ottaa. Niin mä vedän tätä 3 kliksiä ja katsotaan saisiko vaijerista säätämällä silleen, että siellä alkaisi jarrutusvaikutus tuntumaan, mutta se, että se kuitenkaan ei laahaiskaan käsijarru vapautettuna. Mutta 1, 2, 3. Aloitetaan tosta. Auto on nyt ylhäällä. Katsotaan tuo jarrujen laahaus. Käsijarruhan on se 3 naksua käännettynä, että sen... Tää on ainakin ihan jumissa. Tääkin on ihan jumissa. Mitä ihmettä. Katsotaan kaksin käsin. Saa pyöräytettyä. Tonne. Eiku jaa, siellä oli vain jarrulevy ruosteessa. Eilen pesin tän pohjan, niin heti alkaa pyöriä paremmin kuin vähän pyörittää. Niin ei mitään hätää. Ton peränöljyhän mä en eilen vaihtanut, enkä siitä mitään sanonut. Siellä on toi etutiiviste vuotamassa, niin mä tilasin tähän uuden tiivisteen ja ton kokoonpainuva holkin, mikä sinne tulee, niin öljyt vaihtuu sit siinä samalla, kun ne vaihtaa. Mut jännitys tiivistyy tästä nää takajarrut. Pyöriikö yhtään? Pääsenkö vähällä? Tää pyörii erinomaisesti. Ja toinen puoli kanssa, eli siellä on ainakin toi vaijeri on löysällä. Niin yritetään totta kai päästä vähällä ja aloittaa tosta vaijerisäädöstä. Ja katsotaan, onko siitä mitään apua vai jäikö ihan höpöksi. Kardainen keskituki on ehkä vaihtokunnossa kans, mutta ei nyt ehkä sillä päivää mä pilata tässä kohtaa. Tää on helppoa ja hauskaa, eli lukitusmutsku löysällä ja sitten vaan kiristellään. Parasta olisi, jos olisi joku apuri tuolla takana rengasta pyörittää ja sanoa, kun se alkaa ottamaan, niin voi lopettaa kiristämisen. Se olisi kiva, että se olisi tässä 3 naksussa just kiinnioton rajalla. Ja sit se olisi aika hyvä. Aika hyvä. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Saako kiinni? Ei, hyvin pyörii. En laske, että tossa se olisi vielä kiinnioton rajalla. Koska kuitenkin toi pitäisi testata jossain mäessä, että auto ei siinä enää liikkuisi. Täälläkään ei vielä ole näkyvissä mitään tämän kokoonpuristumista, tämän käsijarrumekanismin. Pitää tunnistaa, että toi pakka pitää käyttää auki tai vaihtaa satula, jos noin on ihan kasassa ja vaijerista ei tapahdu mitään. Tää on lukossa. Tääkin on lukossa, eli otetaan vähän takaisinpäin. Koska se nyt takaisinpäin? Ei pyöri ollenkaan. Ei pyöri ollenkaan. Ei liian tiukalle. Alkaa löystymään. No, kyllä se nyt pitäisi kääntyä. Katsotaan nyt. Sais sen jumpattua auki. On se aika jäykkä kyllä. Joo. Mä kokeilen tolla asetuksella. Se saattaa olla nyt liian tiukka, mutta se selviää paremmin, kun pääsee vapauttaa ton käsijarrun tuolta ohjaamon puolelta. Mut laitan nyt tän lukkomutterin kiinni, niin jos se on hyvä, niin ei sitten unohdu jättää ja lukitukset vahingossa auki. Sitten jos se olisi ollut fiksua, olisi voinut öljytä nää kierteet tässä samalla. Se nyt jäi tekemättä. Joo, sitten tää kytkin homma. Niin kytkimen osaltahan tässä on tällainen hyvin yksinkertainen. Koitas nyt fokustaa.
systeemi, että siellä on vaan tommonen mutteri, jota kiristetään. Eli nyt vaan vähän lisää kiristetään mutteria, niin se pitäisi olla aika ok. Katsotaan onnistuu. Nyt on kytkintä jonkun verran kiristetty, tai kytkinvaijeria. Tuossa päädyssään pitäisi olla lukitusmutteri. Se pitäisi sinne asentaa tossa kun kerkee. Näköjään täällä on vähän vaihdelaatikko ei ihan kohtaa pakoputkea, mutta se nyt on vähäpätöisempi ongelma. Lasketaan auto alas ja katsotaan miltä kytkin poljin näyttää ja miltä käsijarru kahva tuntuu. Joo. Eli poljin on aivan väärässä asennossa, eli muistin väärin, se menee nyt väärään suuntaan. Tyhmyydestä sakotetaan, eli vapautetaan sitä. Ja käsijarru osalta, niin katsotaan mikä on tilanne. Jännitys tiivistyy. No se ehkä vähän liian nahea, että pikkusen sitä vois. Tää on ihan ok. Eli pikkusen sitä vois löystää. Löystää käsijarrua ja sitten kytkin meni väärään suuntaan, eli korjataan se. Nyt näyttää vähän paremmalta. Kytkin poljin on järkevässä asennossa ja seisontajarru kahva nousee alle 2/3 kokonaisliikematkasta, mutta kuitenkin vapauttaa jarrut ihan ok. On tietenkin hyvä esimerkki sitten tällä, kun se vähän kinnaa tosta, mutta kyllä mä varmaan käytän silti noi takajarrusatulat vielä auki. Toi on parempi. Tuntuu, että toi vasen puoli, niin se jotenkin ahdistaa vähän enemmän. Ja katsastuksen perusteellakin toi vasen puoli oli vähän heikompi, eli siellä on jotain hämminkiä, mutta tuolle oikealle puolelle mä en kyllä tee mitään. Seuraavana sitten olisi varmaan jarrunesteiden vaihto ja sitten se takajarrusatulan ihmettely siinä samassa yhteydessä.